Essi tässä moi! Tällä kertaa keskustellaan joustoluotosta. Mikä on joustoluotto? Joustoluotolla tarkoitetaan vakuudetonta luottotiliä, jossa saat käyttöösi sovitun luottorajan, josta voit nostaa rahaa käyttöösi tarpeesi mukaan. Luottoa vapautuu aina uudelleen nostettavaksi sen lyhentämisen myötä. Joustoluottoa lyhennetään kuukausittain ja voit myös maksaa lainan etukäteen, jolloin luoton kustannukset jäävät pienemmäksi. Joustoluotto muistuttaakin ominaisuuksiltaan luottokorttia. Joustoluottoa markkinoidaan myös eri nimillä, kuten joustolaina ja joustolimiitti. Kaikki nämä viittaavat kuitenkin samaan joustavaan lainaan, jota voit nostaa tarpeesi mukaan luottorajan mukaisesti. Mitkä ovat joustoluoton hyödyt? Saat joustoluotosta apua yllättäviin menoihin ilman vakuuksia tai takaajia. Vaikka sinulle olisi myönnetty joustoluotto, sinun ei tarvitse käyttää koko lainaa heti, vaan voit käyttää sitä joustavasti silloin, kun sille on tarvetta. Vastaavasti voit jättää joustolainan kokonaan käyttämättä silloin, kun ulkopuoliselle rahoitukselle ei ole tarvetta. Yleisimpiä hankintoja joustoluotolla ovat remonttiin tarvittavat materiaalit, asunnon uudet kalusteet tai muut kodinkoneet. Siis pienemmät kustannukset, joihin tarvitset nopeasti rahaa. Joustoluotolla on kuitenkin mahdollista hankkia myös ajoneuvo. Joustoluotto sopii hankintojen lisäksi hyvin myös olemassa olevien lainojen, kuten pikavippien, kulutusluottojen, luottokorttilainojen tai osamaksulainojen yhdistämiseen. Kunhan joustoluoton korko ja kustannukset, eli todellinen vuosikorko, on edullisempi kuin yhdistettävien luottojen kustannukset. Joustoluottoa vertaillessa kannattaa kiinnittää huomiota näihin asioihin. Millaiset korot ja kulut joustoluotossa oikein on? Joustoluoton korko alkaa yleensä noin 4% ja voi vaihdella aina 20% asti. Joustoluoton korkoprosentti vaihtelee myös pankin tekemän luottoarvion, eli luotonhakijan maksukyvyn mukaan. Mitä parempi lainanhakijan maksukyky on, sitä edullisemmin pankit voivat luoton myöntää. Luoton korko lasketaan vain käytössä olevalle joustolainalle. Ei siis haittaa, vaikka luottoraja olisikin suurempi kuin juuri sen hetken lainan tarve. Koron osuus joustoluoton lyhennyksissä pienenee sitä mukaan, kun laina on maksettu takaisin. Koron lisäksi osa pankeista veloittaa joustoluotosta myös tilinhoitomaksun, joka voi olla korkeintaan 150 euroa vuodessa. Tilinhoitomaksulla on suora vaikutus luotosta kertyviin kustannuksiin. Tilinhoitomaksun suuruus voi olla sidottu joustoluoton määrään tai se voi olla kiinteä euromääräinen kustannus, joka veloitetaan luottosopimuksen voimassaolon aikana. Tilinhoitomaksut sisältyvät muiden luottokustannusten tavoin todelliseen vuosikorkoon, jonka avulla joustoluotot kannattaa vertailla. Joustoluotto on vakuudeton laina, joka muistuttaa ominaisuuksiltaan luottokorttia. Lainaa voi nostaa lisää tai maksaa pois joustavasti tilanteesi mukaan. Ja kuten kaikki muutkin lainat, kannattaa myös joustoluotto kilpailuttaa. Kilpailuttamalla voi tehdä huomattavia säästöjä joustoluoton koroissa ja tilinhoitomaksuissa.